Sebastian Dahlström, Kuopion palloseura. Olet vaihtanut HJK:n KuPSiin täksi kaudeksi. Joko Savo suijuu? Ei, kyllä se taitaa vielä stadin kieltä mennä. Mutta onhan se vähän erilaista, vähän leveämpää puhe Savossa. No, entä oletko jo oppinut, että Savossa vastuu aina kuulijalla? Kuulen kyllä ensimmäistä kertaa ton, mutta eiköhän se tästä tutuksi. No, mennäänpä sitten ihan oikeaan asiaan. Mikä sai ikistadilaisen ja kestoklubilaisen siirtymään KuPSiin? No, KuPSi on erittäin hyvä seura ja hyvä valmennus, hyvä joukkue, niin se oli kiinnostava juttu, mihin halusin lähteä kyllä mukaan. Millaista roolia sinulle on KuPSissa kaavailta? No, siihen keskikentälle varmaan sellaista box-to-box pelaajatyyppinen on, niin siihen kyllä yritän ottaa siitä ison roolin. Tietysti pelisuoritukset siihen vaikuttaa, minkälaisen roolin saa itselle otettua siitä, mutta isot odotukset itselle. Eli oletat pääseväsi siihen samalle pelipaikalle, missä normaalistikin olet pelannut? Joo, kyllä. Siitä lähdetään. Miltä muuten tämän kauden joukkue sinun silmiin vaikuttaa? Hyvät vaikuttaa. Kyllä meillä on tuossa niinku hyvä jengi kasassa ja monelle paikalle on niinku parikin hyvää jätkää, jolloin kilpailu on kovaa ja sitä kautta vaikuttaa kyllä vahvat joukkueet. Mitkä näet KuPSin pelillisiksi vahvuuksiksi? No, meillä on paljon hyvää sellaista pallollista osaamista, että taitavia jätkiä ja pystytään hallitsemaan peliä paljon ja sitä kautta pääsee niinku rakentelemaan hyville paikoille. Ja meillä on hyvää yksilöosaamista ja hyökkäysalueella, että pystytään sitten päättämään hyökkäyksiä. Että mun mielestä meillä on taitava jengi. No, miten vertaa pelillisesti sitten vanhaa seuraasi ja nykyistä seuraasi? No, aika vähän tässä on vielä niin kuin takana KuPSin kanssa. Et tietysti niin kuin sillä lailla vaikea verrata, mutta ehkä HJK:ssa, jos mä mietin niin kuin viime vuoden osalta, niin oli tietyllä tavalla niin kuin suoraviivaisempaa peliä ja sitten KuPSi oli enemmän niin kuin tietyllä tavalla hallitsi peliä, loi ylivoimia tiettyihin paikkoihin enemmän, mutta kyllä mä näen myös aika paljon niin kuin samaa siinä, että pyritään dominoimaan sitä peliä, ottaa se niin kuin meidän haltuun ja pitää palloa paljon, että on siellä mun mielestä myös paljon niin kuin samaakin. Minkälaiseen kauteen sinä olet valmistautumassa, minkälaista veikkausliigaa odotat? No, kyllä mä odotan, että siellä on niin kuin kova kamppailu kärkisijoista, mutta mä näen, että me ollaan ainakin vahvoilla siinä ja lähdetään parantaa siitä viime vuodesta. Että kyllä tuossa on niin kuin paljon nälkää ja varmasti lähdetään taistelemaan kyllä siitä voitosta ehdottomasti. No, entä henkilökohtaiset tavoitteet? Mihin sinä olet tyytyväinen? No, kyllä mä haluan niin kuin ison roolin tuosta ottaa ja päästä pelaamaan paljon ja sitten mä toivon, että pystyisi tekemään maaleja ja antaa maalisyöttöjä, että kyllä mä haluan päästä tehoille tänne voi myös. Sitten kristallipallo käteen. KuPS on tietenkin Suomen mestari, mutta hopeaa ja pronssia. No, HJK:n ottaa hopeeta. Se on vahva kandidaatti siihen kyllä. Ja sitten pronssille. Sanotaan vaikka SJK. Selvä juttu. Pidetään noista puheista kiinni. Kiitoksia Sebastian Dahlström ja tsemppiä kauteen. Kiitoksia.